tervetuloa kuuntelemaan Mehiläisen Pisto-podcastia. Mun nimeni on Maarit von Wright ja toimin täällä Mehiläisen työelämäpalveluissa johtavana työterveyspsykologina. Ja mulla on täällä tänään kunnia saada vieraksi Jukka Holm Visma-yhtiöistä ja me jutellaan esihenkilötyöstä. Kiitos kun sai tulla tänne. Niin, ennen kuin mennään aiheeseen, niin kerrotko vähän, että kuka olet ja mistä tulet? No jos ensin ihan meikäläistä, niin Tampereelta 3 tytön isä, että arkeen paljon sitten perheen kanssa touhuamista, mutta työminä niin 20 vuotta ollut IT-alalla kasvuyrityksessä rakentamassa kasvua erilaisissa johtamistehtävissä ja tänä päivänä Visma Enterprisella toimitusjohtajana 200 hengen IT-yhtiössä ja sitten myös hallitustyön kautta pääsen näkemään useita eri IT-alan yrityksiä, että monessa mukana sitten kasvun kanssa ja IT-alan kanssa tekemisissä. Joo, kiva. Ja käsittääkseni olet myös itse kiinnostunut johtamisasioista. No joo, se tuli vähän, mä en tiedä, mä oon syntyjä tämmöistä työläisperheestä, missä ei ole hirveästi ole korkeasti kouluttuja ihmisiä suvussa ja että enemmän se työn kautta lähestyy asioita ja myös tämmöisen tasa-arvon. Ja itse sitten päädyin tämmöiseen startup-uralle jo parikymppisenä sitten opiskelukaverin kanssa ja sitä kautta tuli tilanne vastaan, että piti sitten kasvattaa yritystä ja haluttiin kasvattaa, niin tuli oma tiimi jo vähän parikymppisenä ja rupesin sitten opiskelemaan ja tutkimaan aika paljon enemmän johtamista. Että aikaisemmin opiskelin insinööritiedettä ja sitä asiantuntijapuolta, mutta sitten omakin kutsumus ehkä oli enemmän sitten se johtamispuoli ja tuli sitä sitten opiskeltua ja tehtyä saman aikaan aika paljonkin. Et nyt sitten päässyt tekemään semmoinen 15-16 vuotta jo niin kuin enemmän tätä johtamispuolta sitten hyvin laaja-alaisesti. Kyllä. Joo, no tietysti johtaminen ja esihenkilötyö nyt ei ole ihan yksi yhteen, mutta painotetaan nyt enemmän siihen esihenkilötyöhön nyt sitten tässä podcastissa. Mutta nythän kerroit, että sulla on startupeista myöskin ja IT-alalta paljon kokemusta, niin aika moni tämän tyyppinen yrityshän on nyt aika itseohjautuva tai puhutaan näistä itseohjautuvista organisaatioista ja tiimeistä, mutta minkä takia se esihenkilötyö kuitenkin sun mielestä on tärkeää? Joo, mä omassa työssä näen myös tämmöisiä yrityksiä, missä puhutaan itse organisoitumisesta ja itseohjautuvuudesta ja monenlaista. Mä en usko mihinkään yhteen ismiin tai malliin, että pitää ymmärtää se tilanne, se yritys, missä ollaan, ihmiset, missä ollaan ja tutustua siihen tilanteeseen ja sitten miettiä, minne halutaan päästä. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että tarvitaan hyvää johtamista läpi organisaation ja johtaminen on se laaja käsite. Ja meillä on siis tässä Visma Enterprisessa meillä on esihenkilöitä ja halutaan pitää kiinni siitä, että meillä on siellä hyvää esihenkilötyötä eri puolilla organisaatiota, mutta niitä muita johtamisen osa-alueita, työnjohdollisia asioita, päätöksentekoon liittyviä asioita, niin kyllä sitä halutaan sitä asiantuntijaporukkaa ottaa mukaan siihen ja näin. Mutta jos tänään puhutaan tästä esihenkilötyöstä, niin se on kyllä tosi läheinen aihe meikäläisille, että mä oon sen parissa ollut paljon tekemistä, että omat tiimiläiseni ovat olleet esihenkilöitä jo tosi pitkään, että on heitä sitten coachannut ja tukenut siinä. Ja kyllä siinä on erilaisia havaintoja ja oppeja, että mikä toimii ja mikä ei toimi sitten arjessa. Niin. Että just tuossa mietin matkalla, että yhdelle meidän uudelle esihenkilölle laitoin pientä kannustusviestiä, kun hän on saanut nyt sellaisen tiimin, missä on tutkimusten mukaan henkilöstökysyjen mukaan tosi heikko työtyytyväisyys ollut jo pidemmän aikaa. Ja sitä on yritetty ratkoa, mutta nyt se on kyllä meidänkin kokoisessa organisaatiossa, niin halutaan ajatella niin, että se esihenkilön ensisijainen vastuu on lähteä sitä asiaa kehittämään ja sitten muu organisaatio tukee siinä. Että totta kai sitä kehitetään sen tiimin kanssa ja sitten niitähän esihenkilö saa sitten sen organisaation tuen, että minä tuen ja meidän henkilöstöosasta tukee, muu johto tukee sitä, että se onnistuisi se työtyytyväisyyden ja asioiden kuntoonlaitto senkin tiimin osalta. Ja näistä meillä on paljon esimerkkejä. On ollut tiimejä, missä on pitkään ollut heikko tilanne, mutta sitten on saatu sitä käännettyä, niin kyllä se on aina lähtenyt siitä, että siellä otetaan se johtajuus siellä tiimissä, että sitä ei johdeta ulkopuolelta, vaan sieltä tiimistä käsin ja mieluiten sen esihenkilön johdolla, hyvällä johtamisella lähdetään muuttamaan sitä tilannetta. Mitä se oikeastaan tarkoittaa se hyvä johtajuus ja mitä muuta on niin kuin hyvä esihenkilötyö? No mielestäni yksi juttu on se, että ymmärtää mistä on vastuussa. Että ensinnäkin, että tämä on
meikäläisen tehtävä lähteä edistämään tätä asiaa tässä organisaatiossa. Mä haluan, että meidän tiimillä on hyvä olla, meidän ihmisillä on hyvä olla tässä tiimissä. Ja se ei ole niin, vaikka se kuulostaa itsestään selvältä, niin se ei ole aina niin selvää, sit kun miettii niitä, että mitä sitten saa oikeasti tehdä. Että saako hän niin kuin päättää asioista, että ketä tiimissä on, voiko hän niin kuin palkata lisää jäseniä, jos työtilanne näyttää siitä. Niin sitten se vaatii aika paljon sitä keskustelua, että mitkä on ne työkalut, että voi tehdä oikeasti asioita. Että on nähnyt aika paljon myös semmoisia, että annetaan näennäisesti vastuuta, että niin kuin velvoitetaan, että pitäisi saada asioita aikaiseksi, mutta sitten ei anneta työkaluja. Että sitten halutaan kuitenkin keskittää päätöksentekoa jonnekin muualle. Niin se on niin kuin kestämätön tilanne. Toi on niin totta, ja tuon näkee myös työterveyspsykologin vastaanotolla, että miten tärkeää on se, että on niin kuin selkeä rooli, selkeät vastuut, ja sulla on myöskin ne ikään kuin mahdollisuudet sitten niin kuin tehdä se. Joo, että esihenkilö itse tietää, mutta sitten toinen, mikä siihen hyvään johtamiseen liittyy, niin on myös varmasti se tiimin mukaan ottaminen, että käydään niin kuin oikeata, että keskustellaan oikeista asioista ja ymmärretään, tiimiläiset ymmärtää sen oman vastuunsa siinä kokonaisuudessa ja uskaltavat ottaa vaikeita asioita myös puheeksi ja kertoa, mikä oikeasti siinä on semmoista asiat, mitkä ahdistaa ja ymmärtää sen kontekstin ja ymmärtää, mitä sieltä tiimiltä odotetaan ja on niin kuin oikealla tavalla asettu tavoitteet, pääsevät vaikuttamaan asioihin. Ja se on sitten toinen puolesta hyvää johtamista, että meilläkin on asiantuntijoita töissä, jotka on työnsä huippuammattilaisia, että kyllä he haluaa myös vaikuttaa ja olla mukana päättämässä. Ei välttämättä koko yrityksen asioista, mutta niistä, mitkä on relevantteja sinne heidän työssään ja vaikuttaa siihen, niin on niistä mukana päättämässä. Joo. Miten niin kuin hyväksi esihenkilöksi tullaan? Sullakin on niin kuin monenkymmen tai parinkymmenen vuoden kokemus siitä varmaan olet erilainen, tai ehkä ajattelet esihenkilötyöstä erilainen nyt kuin silloin. Et onko se semmoista, että sitä oikeasti voi oppia? Voiko jokaisesta tulla hyvä esihenkilö? Kuinka paljon se niin kuin liittyy esimerkiksi siihen niin kuin johonkin synnynnäisiin piirteisiin? Varmaan teoriassa voi, että kyllähän on mitä voi oppia, mutta sanoisin, että se lähtötilanne pitäisi olla, että on sellainen jonkinlainen sisäsyntyinen halu auttaa näitä muita ihmisiä. Että se on kuitenkin tosi tärkeä lähtökohta sen esihenkilötyöstä, että haluaa jollakin tavalla olla tukemassa niitä ihmisiä siinä ammattilaiseksi kehittymisessä ja siinä tiimin rakentumisessa ja että on semmoinen tietynlainen kutsumus nimenomaan siihen. Joo. Ja mä sanon tämän sen takia, että vaikka tämä kuulostaa itsestään selvältä ehkä, että on halu tukea tiimiläisiä, mutta aika monesti kuitenkin miettii, että miten päätyy esihenkilön rooliin, niin voi olla, että valintakriteerinä onkin, että myyntitiimissä nostetaan toi henkilö, kun hänellä on niin hyvät myynnin tulokset vaikka, tai että on tosi hyvä asiantuntija jossakin, niin se ei ole se oikea lähtökohta ainakaan mun filosofiassa ja siinä, minkälaisessa organisaatiossa mä oon ollut töissä, vaan enemmän se työ on kuitenkin esihenkilötyö tietynlainen palveluammatti ja siihen pitää olla aikaa ja halua tehdä nimenomaan sitä johtamista. Ja silloin pitää ehkä jättää vähemmälle se substanssi, vaikka se myynnin tekeminen tai asiantuntijana oleminen, vaan pitää voida keskittyä siihen johtamistyöhön. Niin, se on kyllä tosi tärkeää, että siihen sitten annettaisiin oikeasti se aika, että aika monessa organisaatiossa se saattaa olla kuitenkin tavallaan semmoista niin kuin otojohtamista. Niin onko se niin, että annetaan vai otetaan? Mä aina haastan vähän tätä kanssa, että että se pitää niin kuin henkisesti ihmisen niin kuin hyväksyä, että hänen pitää priorisoida se johtaminen, koska kun puhutaan johtamistyöstä, niin silloin odotetaan myös, että henkilö on aika vahvasti itsekin ohjautuva, että hän haluaa ja sanoo, että hei, näin tämän homman pitää tässä tilanteessa mennä. Niin. Mutta toisaalta organisaatio pitää mahdollistaa se, että siinä oikeasti on sitten edellytykset. Ettei ole sellainen tilanne, että siinä on iso ristiriita, että esihenkilö johdetaan niin, että hän ei oikeasti voi keskittyä siihen työhön laikaan, vaan hänen odottaa vaikka myynnin tuloksia tai asiantuntijatyön tekemistä itseltään niin kuin täysipäiväisesti, niin silloin se on kestämätön yhtälö. Joo, mutta on kiinnostavaa tuo miksi tavallaan niin kuin siinä, että johtajan pitäisi olla niin kuin se ikään kuin auttaja ja osin niin kuin palvelijakin, palveleva johtaminen, mutta toisaalta sitten pitää olla myöskin se liideri ja niin kuin uskaltaa laittaa niitä rajoja ja uskaltaa tuottaa niitä pettymyksiä. Ja se ei ole ehkä aina ihan helppo yhtälö. No ei, no tietysti itse kun miettii, on ollut, jos saatte omaa polkua, niin okei, nykyään tietysti vanhempana mietin kasvatuksellisia asioita kotona, mutta on myös urheilujoukkueen valmentajana, että on aina kiinnostunut tämmöistä erilaista, miten saadaan tiimi toimimaan, miten saadaan yksilöistä se paras puoli esiin, miten heitä tuetaan niin kehittymisessään ja miten sitten heidät saadaan yhteen. Niin kyllä tämmöiset asiat on aina
minua kiinnostaneet ja uskon, että ne on tukenut omaa tätä kehittymisen polkua. Ja samaan aikaan on pitänyt aika paljon tutkia sitä omaa ihmisenä kehittymistä myös, että miten minä pidän itsestäni huolta ja miten minä teen omat työni ja onko esimerkillinen tavallaan siinä omassa tekemisessäni, että pitää siitä pystyä itsestään huolehtimaan, että voi huolehtia muista. Niinpä. Mutta tosiaan kerroit, että nyt jo pitemmän aikaa olet ollut jo niin kuin tavallaan korkeammalla organisaatiotasolla sillä lailla, että johdat itse esihenkilöitä. Niin miten sun mielestä esihenkilöiden johtaminen eroaa sitten tämmöistä niin kuin lähijohtamisesta? Joo, kyllä siinä on eroja ja ehkä esihenkilöiden kanssa aika paljon puhutaan nimenomaan siitä johtamistyöskentelystä ja ehkä sitten jos ajattelee lähijohtamista, niin siellä puhutaan niistä arjen asioista enemmän ja siitä, että kyllä siinä hyvin paljon korostuu vielä entisestään tämmöinen valmentaminen ja nimenomaan, että tuetaan siinä esihenkilönä kehittymisessä. Että kyllä se on sillä tavalla erilaista ja pitää pystyä myös oikeasti antaa sitä tilaa ja aikaa siihen kehittymiseen siinä, että ei kukaan tietysti ole seppä syntyessään niin sanotusti, vaan että siinä kasvetaan ja kehittää ja järjestää sitten erilaisia tukevia toimintoja, että meilläkin on sitten esihenkilöön erilaisia valmennuksia ja koulutuksia nimenomaan siihen esihenkilötyöhön liittyen ja yhdessä mietitään sitten niitä johtamiseen liittyviä teemoja ja yritetään sitten kehittyä siinä. Kyllä se on sillä tavalla erilaista. Toki me halutaan, ja itse uskon myös tämmöiseen hyvin niin kuin matalaan hierarkiaan, että ei rakenneta semmoisia niin kuin päätöspyramideja, vaan että viedään niitä päätöksiä niin kuin lähemmäs sitä arkea. Ja se on aika usein semmoista rohkaisemistakin, että rohkaistaan, että uskaltaa tekemään niitä päätöksiä siellä arjessa lähellä asiakkaita, lähellä sitä, missä asiantuntijat ovat. Eli että mitä enemmän pystytään tekemään päätöksiä siellä lähempänä sitä tiimiä ja asiakasta, niin sitä fiksumpia yleensä ne päätökset on. Et sitten tietysti kun ajattelee ihan yrityksen johtoa, niin siellä yritetään enemmän ehkä miettiä semmoisia isompia suuntaviivoja ja sitten taas yrittäisi antaa päätösvaltaa sitten sinne arkeen, sitä arjen työtä tekeville ihmisille. Et niitä ei yritä taas tehdä sitten mitenkään keskittysti. Et semmoista tasapainoilua se on aika paljon ja opettelemistakin, että kun meillekin on tullut paljon ihmisiä, on ollut ja tullut organisaatiosta, missä on hyvinkin keskittynyt päätöksenteko, eikä ole totuttu siihen, niin se voi olla myös vähän ahdistavaakin alkuun, että pitääkö nyt sitten päättää näistä ja kuka saa päättää ja miten tehdään, niin tämmöisiä kommervenkkejä siellä kohtaa sitten monesti, kun yrittää viedä kulttuuria tähän suuntaan, että päätöksiä tehdään ympäri organisaatiota tärkeistä asioista. Joo, mutta ihan varmasti se on se niin tehokkain tapa ja saada sitten niin kuin se arki ja se tavallaan tämmöinen niin kuin jatkuva parantaminen niin kuin semmoiseksi niin kuin realiteetiksi. Ja täytyy sanoa, että vähän niin, vaikka tulin Vismalle tuossa vajaa 5 vuotta sitten, tulin semmoista yrityksestä, mitä olen itse ollut kasvattamasta pienestä yrityksestä vähän isommaksi, niin oli totuttu tiettyyn kulttuuriin. Ja sitten kun tulin, niin ajattelin, että voi aika nopeastikin ottaa uudenlaiset toimintatavat käyttöön, niin kyllä se oli semmoinen tietynlainen oppikoulu itsellekin, että kyllä ne tietyt opitut tavat aika pitkään niin kuin asuu meissä ihmisissä, että se kulttuurin muuttaminen, se ottaa, puhutaan vuosien niin kuin työstä, että se ei ole ihan kädenkäänteessä tapahdu se, että sitä ei voi niin kuin ohittaa sitä nykytilaa, missä ollaan, vaan pitää ymmärtää se, että nyt meillä on tämmöinen tilanne ja on totuttu tietynlaiseen toimintatapaan ja kun halutaan kehittää sitä tämmöiseen malliin, missä enemmän tehdään päätöksiä siellä tiimeissä, niin sitä pitää sitten aika systemaattisesti ja tietoisesti lähteä johtamaan siihen suuntaan. Et se ei mene vaan ilmoitusluontaisesti, että hei, tässä on uusi tapa toimia, että tehkää. No, siis miten se tapahtuu käytännössä? No joo, kyllä meillä on vähän varmaan mennyt yrityksen ja erehdyksen kautta. Toki me ollaan nyt rakennettu tätä organisaatiota, niin ollaan myös rekrytoitu ihmisiä johtaviinkin asemiin, joilla on kokemusta erilaisissa kulttuuristoimista, mutta ollaan myös käytetty kumppaneita hyödyksi, erilaisia kumppaneita, jotka on auttanut meitä sanottamaan sitä tahtotilaa, minkälainen organisaatio me halutaan olla ja valmentamaan meidän esihenkilöitä, myös henkilöstöä, että meillä löytyy yhteinen kieli puhua näistä asioista, että mitä tarkoittaa vaikka se päätöksenteko ja pystytään niistä käymään. Kyllä se vaatii aika paljon tietoista työstöä siellä eri puolilla organisaatiota ja itse olen valinnut tämmöisen, että mennään niin kuin askel kerrallaan, vuosi kerrallaan. Tiedän yrityksen, missä on lähdetty tekemään semmoista isompaa muutosta niin kuin yön yli. Ja itse olen ajatellut, että kun ei ole semmoista ollut mitään pakottavaa tarvetta,
että liiketoiminta menisi huonosti tai muuta, että pitää nyt yön yli muuttua yhtäkkiä tästä, vaan kun liiketoiminta menee hyvin ja on sillä tavalla tasainen tilanne, voidaan niin kuin kehittää sitä kulttuuria ja toimintaa niin kuin vuosi vuodelta vähän niin kuin rauhallisemmin ja silleen, niin kuin, ettei ihmiset tule liikaa kerralla muutosta arkeen. Kyllä. Vielä tuosta esihenkilötyöstä, kun monesti sanotaan, että kun on tämmöinen middle manager, niin että se on se kaikista niin kuin, ehkä vaativin positio koko organisaatiossa, kun tulee paine ylhäältä ja paine alhaalta, niin onko se näin ja miten, jos on, niin miten sitä painetta pystyisi helpottamaan? Tuossa on yksi esimerkki just, että oli semmoinen tiimi, missä oli tosi pitkään ollut. Siinä oli käynyt eri johtajiakin siinä tiimissä, mutta se oli aina heikot tulokset, toi niin kuin negatiiviset näitä mittaukset. Niin nyt siellä on tällä hetkellä siinä tiimissä on meillä ihan korkeimpia, että siellä on Employee NPS 85 tai 86 tämmöinen niin kuin suositteluindeksi, että on ihan niin kuin maksimiluvuissa. Ja mä muistan sen keskustelun tämän aloittaneen esihenkilön kanssa pari vuotta sitten, kun hän ensin kanssa vähän kipuili ja meni siihen mukaan tiimin kanssa, että tämä on huonosti, että kun ei ole oikein tekijöitä tähän asiaan eikä tohon asiaan ja asiakkaat vaatii tätä ja että kaikki oli vähän niin kuin huonosti. Sitten mä vaan sanoin, että nyt se on kuitenkin tuossa hommassa semmoinen, että mä tarjon kaiken tuen, on se sitten taloudellista tukea tai mitä tahansa, mutta kyllä se niin kuin lähtee siitä, että siellä tiimissä sovitte, että miten me laitetaan nyt asioita kuntoon, että se muutos lähtee sieltä käsin. Kyllä niin kuin asia kerrallaan he on tunnistanut, että okei, no he voi niin kuin muokata tätä työtä ja he voi ehdottaa ja jopa päättääkin, että tarvitaanko lisää tekijöitä tähän näin. Ja he myös ymmärtää sen niin kuin taloudellisen reunaehdot siinä, että pitää myös perustella se taloudellisesti ja ymmärtää se kokonaisuus. He voi pystyä ehkä muokkaamaan sitä palveluakin, mitä heidän tiimi tarjoaa. Heillä on aika paljon, että se toimii lähes niin kuin mini-yrityksenä, tavallaan yrityksen sisällä niin kuin se mindset, että tämmöisiä pienyrityksiä, yrittäjiä niin kuin yrityksen sisällä, että on paljon. Kaikki tieto on käytössä, kaikki taloudellinen tieto ja meillä on avoimena kaikki johtoryhmän pöytäkirjat ja kaikki, että on niin kuin saatavilla, mutta se, että he tietää, mikä heidän tontti on, minkä asian he omistaa ja he lähtee niin kuin sitä rakentamaan, niin se, että on otettu vastuu siitä omasta tilanteestaan, niin mä luulen, että se on se iso tekijä. Niin, että se on se tiimi yhdessä eikä pelkästään se esihenkilö siinä. Joo, en usko, että jos siitä olisi vastakkainasettelu, että esihenkilö versus tiimi, niin ei se toimi, vaan kyllä se pitää yhdessä olla. Toki esihenkilö on siinä tosi tärkeä rooli, että hän lähtee niin kuin johtamaan sitä ja varmistaa sitten sinne muun organisaation suuntaan, kun tehdään muutoksia, kun eihän se kuitenkaan se tiimi ole ihan irrallinen kaikesta muusta organisaatiosta, vaan tekee yhteistyötä, että se toimii sitten se yhteistyö muiden kanssa ja päätökset on järkeviä, niin siinä on tosi tärkeä rooli. Jutellaan vähän vielä siitä niin esihenkilötuesta tai että mitä toivoo tai tarvitsee esihenkilö pärjätäkseen ja jaksaakseen ja voidakseen hyvin. Joo. Niin, mitä itse näet, tai kuka oikeastaan on se esihenkilön ikään kuin semmoinen paras tuki siellä? Että monesti sanotaan, että se on aika yksinäistä työtä, kun sä et voi olla tavallaan niiden alaisten kaverit tietyllä tapaa ja sitten ehkä joku haluaa niin kuin pitää itsestään yllä sellaista imagoa, että mähän pärjään tässä. Mistä se tuki tulee ja onko esihenkilöillä kavereita siellä organisaatiossa? Joo. Täytyy muistaa, että ihmiset on yksilöllisiä ja yksilöitä, että tilanteet ovat hyvin erilaisia ja se tuen tarve voi olla hyvin erilainen. Että mun mielestä on tärkeää, että on semmoinen ilmapiiri, että voi puhua vaikeistakin asioista ja on sitten esihenkilön oma esihenkilö tai sitten on järjestetty muunlaisia työelämän palveluita, missä voi jutella sitten erilaisista aiheista, että löytyy niitä verkostoja ja on semmoinen ilmapiiri, että on sallittua puhua vaikeista asioista ja on vaikka henkilökohtaisiakin asioita, että ei tarvitse niin kuin esittää mitään yli-ihmistä, että on semmoinen inhimillinen kulttuuri, ei semmoinen, että ihannoidaan jotain semmoista, kaikki voi kuvaa, vaan semmoista aitoa, että se ihmiskuva on niin kuin rehellinen. Ja itse toimitusjohtajana pyrin myös näyttämään sitä, että kertomaan omista heikoista hetkistä ja muista ja teen virheitä ja näin, että on semmoinen hyväksyvä inhimillinen kulttuuri, niin se on mielestäni tärkeää. Että on kuullut tarinoita organisaatiosta, missä pitää silotella sitä ulospäin. Ja sitten oli sisällä tunnetila mikä tahansa, niin itse vastustan semmoista, että haluan enemmän sitä, että voidaan olla ihmisiä kuitenkin työpaikallakin vahvuuksina ja sitten myös heikompina hetkinä, että eihän elämässä aina kaikki ole
niin tasalaatuista, vaan tilanteet vaihtelee. Ja se on niin kuin yksi semmoinen ilmapiiri ja kulttuuri. Ja sitten toinen asia, varmaan tämmöiset, meilläkin on tämmöisiä mentorointi, että se on oman esihenkilön kanssa ehkä on niin aina helppoa sitten välttämättä puhua ihan kaikista asioista, vaikka olisi kuinka tämmöinen salliva ilmapiiri ja muuta, niin joillekin voi helpompaa puhua sitten jonkun ihan toisen vertaisen kanssa tai jonkun, joka on kokenut vastaavassa tilanteessa olemista, niin että on sitten mahdollisuus tämmöiseen mentorointiin meidänkin Visman sisällä ja jakaa sitä kautta niin kuin luottamuksellisesti niitä kokemuksia, ajatuksia ja sparrailla. Ja, kyllä tämmöisiä, mutta en tiedä mikä oma kokemus on, ei tähän varmaan yhtä oikeaa vastausta ole. Niin mä mietin just tänä aamuna, kun muistan mun niin kuin ensimmäiset työpaikat, missä ei ollut mitään esihenkilön vastuuta. Itse asiassa niin kuin tietyllä tapaa ne oli, ehkä nyt tietenkin liittyy myös siihen, että oli nuori, mutta että kun ei ollut vastuussa kenestäkään ihmisistä eikä paljon muustakaan, niin tavallaan se oli niin kuin hauskaa ja niitä ystäviä, mitä sieltä sai, niin ne on sitten edelleenkin. Mäkin tosi aikaisin, mä 25-vuotiaana sitten sain esihenkilön vastuuta ja se on ollut kyllä vähän niin kuin erilaista sen jälkeen. Niin kuin omalla tavallaan tietenkin haastavaa ja kiinnostavaa, mutta se ei ollut niin kuin samanlaista, että kanssa ajattelisin niin, että esihenkilö aika monessa organisaatiossa on aika yksin, että se olisi hirmuisen tärkeä miettiä just sitä verkostoitumista ja sitä, että luota sitä ilmapiiriä, mitä kerroit, että voi kertoa, että mulla on tämmöinen haaste tai tätä mä vähän niin kuin pelkään, että mä stressaan ja olisiko ideoita tästä? No, tästä ehkä, jos käyttää yhtä urheiluvertausta, tuli tuosta niin mieleen tuosta näkökulmasta, että aikanaan kun pelasin paljon pallopeliä ja olin niin joukkueen jäsen, niin mietin aina sitä peliä sen oman pelaajan, oman itseni kautta, niin kuin, että mitä minä teen kentällä. Sitten kun aloitin valmennuksen, niin en miettinyt enää kenenkään yhden yksittäisen pelaajan. Mä katsoin sitä kokonaisuutta ja miten se toimii se kokonaisuus. Niin kyllä siinä varmaan niin sama vähän tematiikkaa, että silloin kun olet vaikka asiantuntijaroolissa, mietit paljon enemmän sen oman työn ja oman tekemisen kautta asioita. Ja sitten vähän niin kuin automaattisesti, jos olet esihenkilö, niin mietitkin vähän niin kuin laajemmassa kuvassa asioita ja kokonaisuuden kannalta. Että siinä varmaan tällainen näkökulma vähän vaihtuu. Mikä niin kuin tavallaan niin kuin aika selväkin asia, niin meilläkin kuitenkin sitten on esihenkilöilläkin tiiminsä. Eli tavallaan on se sitten johtoryhmä nimeltään tai ohjausryhmä tai vähän riippuen toiminnosta, niin heilläkin on sitten tiimi, missä keskustellaan sitten yhteistä asioista ja voidaan sielläkin. Ja se on mielestäni tärkeää. Toiset kaipaa enemmän sitä semmoista niin kuin sparrailua ja keskustelua ja toiset menee enemmän, ei kaipaa ihan viikoittain enemmän, voi sitä vaikka kerran kuussa vaihtaa, mutta joillekin se on enemmän lähes päivittäistä, että on kiva vaihtaa kuulumisia ja toisille vähän viikoittaista. Kyllä tässä on vähän tilannekohtaisia ja ihmiskohtaisia eroja, mutta varmasti hyvä, että esihenkilölläkin on joku tiimi, mihin kuulua, niin se on mielestäni lisäarvo. Monesti sanotaan, että toimitusjohtajat on yksinäisiä työssään. Kyllä. No meillä Vismalla on useita eri yhtiöitä, niin meilläkin sitten toimitusjohtaja pieni tiimissä vähän vaihdetaan niin kuin kuulumisia. Ja siitä tulee semmoinen, niin kuin, että kuulutaan johonkin tunne, jonkinlainen yhteisöllisyyden tunne sitten. Ja on se niin kuin lisäarvo kuitenkin sitten ja pystyy jakamaan kokemuksia sitten vaikka eri maissa toimivien kollegoiden kanssa. Niin kyllä, jos sitä pystyy järjestämään siellä yrityksen sisällä, niin mielestäni se on tosi hyvä. Ja jos on pieni yritys, missä on vain ihan muutama tiimi, niin voi miettiä, että onko sitten verkostoja niin kuin kumppanien tai oman työpaikan ulkopuolella, että pystyy rakentamaan sitä. Mutta että ihan varmasti tuollainen niin kuin hyvä esihenkilöverkosto firman sisällä tai tämmöinen niin kuin toimiva johtoryhmä, niin ensinnäkin tietenkin, kun saatte semmoisen hyvän ilmapiirin sinne aikaiseksi, se parantaa sitä niin kuin työn tuloksellisuutta, mutta sitä sitoutumista kanssa varmasti tosi paljon. Joo, ja kyllä mä uskon tämmöiseen tiimiajatteluun. Näissä itse organisoituvissa yhtiöissäkin siellä on tämmöisiä, puhutaan vaikka parvista, että tämän asian ympärille niin kerätään tiimi, ja usein siinä tiimissä onkin enemmän voimaa kuin siinä yksilötyössä monissa asiantuntijahommissa, että saadaan niin kuin eri näkökulmia sitä katsottua sitä samaa asiaa ja tuotua sitä moninaisuutta sitten, niin kyllä mä uskon tämmöiseen tiimilähtöisyyteen. Joskus ne tiimit on semmoisia, että niitä kasataan vähän niin kuin lyhyemmäksi aikaa ja sitten ne kokoontuu toiseen asiaan sitten myöhemmin tai sitten on pidempiä projekteja, mutta en mä sitä esihenkilön työtä nyt sitten ihan arjessa, niin mä on tällä hetkellä kyllä haluan pitää siitä kiinni, että he tekee niin paljon hyvää, tärkeää työtä siellä kaikessa tässä muutoksessa, että he huolehtii kuitenkin siitä, että arki on niin kuin hyvä siellä ihan yksilötasolla ihmisillä, että
haluan siihen investoida. Joo, mutta tuossa aikaisemmin kun puhuttiin siitä, että esihenkilö on, tai siis jokaisella esihenkilöllä on oma esihenkilö tukena, niin toki sen lisäksi varmasti olisi hyvä, että sit on just näitä ulkopuolisia, joku ihan ulkopuolinen, joku coach tai työnohjaaja tai vaikka ihan terapeuttikin, jolle voi sitten niin kuin toisen tyyppisiä asioita purkaa. Että sehän ei ole sitten tietenkään esihenkilön tehtävä niin kuin toimii terapeuttina tai niin kuin rajansa, tavallaan roolinsa ja rajansa. Luotan ammattilaisiin itse kyllä oman työnsä ammattilaisiin ja rohkaisen kyllä ihmisiä ja itseänikin joutuu välillä rohkaisemaan ja kannustamaan, että tukeutuu ammattiosaajiin, että ei kukaan osaa kaikkea tai tilanteet vaihtelee, että voi olla. Itsekin olen nähnyt omia silmin paljon uupumista työssä, historiassa jo kotota ja sitten itsekin myöhemmin työelämässä ja siihen voi vaikuttaa tosi moni asia ja vaikka kuinka tehtäisiin asioita niin kuin ennakoivasti ja muuta, niin siltikin voi tulla tilanteita vastaan, niin pitää olla sitten eri hetkiin erilaisia tukiverkostoja. Aivan. Mites vielä, että tosiaan, että voiko kuka tahansa niin kuin pärjätä esihenkilön, että onko se jotain semmoisia tiettyjä niin kuin luonteenpiirteitä vielä, mitkä sä oot niin kuin huomannut, että jonkun tyyppiset henkilöt sit pärjää paremmin kuin jotkut toiset? Kyllä mä haluaisin uskoa ja uskonkin, että hirveän monenlaiset voi pärjätä ja tiimitkin on hyvin erilaisia. Ehkä enemmän se, että on se tietty halu toimia siinä tehtävässä ja oppia sitä, niin kyllä mä korostaisin sitä. Mutta en mä niin kuin, että onko sitten hyvinkin niin kuin introvertti, kuunteleva vai hyvinkin ekstrovertti tai minkälainen, niin en mä niin kuin näe, että se on se avainjuttu. Et toki se ihmisen pitää olla valmis niin kuin kuuntelemaan ja kohtaamaan ihmisiä yksilöinä ja sitten tiiminä johtamaan myös sitä, että jos se tuntuu se ihmisten asioiden käsitteleminen niin kuin hankalalta, niin sitten se on huono lähtökohta siihen työhön kyllä. Mihin asioihin itse kiinnität huomiota, kun olet rekrytoimassa? Ehkä se tietynlainen arvopohja tietysti ensinnäkin, että meillä on tietty, miten me ajatellaan asioista, että minkälaista on hyvä johtaminen. Ja itse sanoinkin aina kaikille, jos on mukana rekryprosessissa, niin että meillä on tämmöinen lupaus, että meillä tarjotaan hyvää johtamista ja siitä halutaan pitää kiinni, että se on tietynlainen niin kuin arvolupaus, että semmoista valmentavaa, ihmistä huomioittavaa, kunnioittavaa johtamista. Se ei tarkoita sitä, että aina on vain semmoisia positiivisia asioita, mitä käsitellään, vaan ottaa myös niin kuin hankaatkin asiat puheeksi ja mietitään sitten avoimesti ja rehellisesti niitä tilanteita, että kun puhuttiin pehmeitä johtamista tai kovaa johtamista, niin mä enemmän uskon semmoiseen niin kuin rehelliseen ja kunnioittavaan johtamiseen, että pystytään niin kuin osoittamaan luottamusta työntekijöitä kohtaan sillä, että ollaan avoimia, kerrotaan avoimesti asioista, yrityksen tilanteista ja mahdollisuuksista ja vaihtoehdoista ja sitten yhdessä miettimään, että mitä pitäisi tehdä, jos on vaikka joku hankala tilanne, että näyttää, että se työ vaikka ei ole enää sitä työtä, mitä henkilö on tullut alun perin tekemäänkin, ja pitäisi miettiä vaikka tämmöistä vaikeaa tilannetta, että onko enää töitä tässä yrityksessä, semmoisia, mitkä palvelee työntekijän omia intressejä, niin että kyllä näitäkin pitää pystyä käymään sitten aikuismaisesti ja avoimesti läpi ja rakentaa semmoista kulttuuria. Niin se on tosi tärkeä osa mielestäni esihenkilön työtä, tämmöinen, että uskaltaa ja osaa käydä tämmöisiä keskusteluja niin kuin hyvissä ajoin siis koko ajan jatkuvasti läpi sen uran, ettei se tule yhtäkkiä sitten, että on 3 vuotta tai 10 vuotta ja kaikki on ollut hyviä, kukaan ei ole mitään sanonut ja yhtäkkiä sanotaan, että nyt ei ole enää töitä, vaan että sitä käydään koko ajan läpi, että näin tämä kehittyy tämä meidän työmarkkina, tämmöistä osaamista tarvitaan entistä enemmän ja sitten keskustellaan, mitä hän on niin kuin itse haluamassa omalta uraltaan ja mietitään, yrittää muokata sitä matkaa ja miettiä yhdessä sitten ja minkälaista koulutusta mahdollisesti tarvii, että pysyy tämmöisessä muuttuvassa maailmassa mukana. Sinänsä meidän alalla se on niin hassu, kun puhua tästä aiheesta, kun täällä on hirveä pula osaajista ylipäänsä. Mutta siltikin meidän pitää koko ajan tarkkailla sitä, että onko meillä niin kuin oikeat ihmiset tekemässä sitä, mitä meidän huomenna pitää tavallaan tehdä ja minkälaista osaamista me tarvitaan huomenna. Ja se on niin kuin tosi tärkeä osa tätä juttua. Kyllä. Mites toimitusjohtajana, kun on varmasti jatkuvasti niin kuin enemmän tehtävää kuin mitä aikaa, niin miten sä priorisoit sun aikaa ja tekemisiä? Joo, mulla on aina ollut vähän sellaista, että on kiireisempiä aikoja ja on vähemmän kiireisiä aikoja, mutta
sanotaan, että tässä kun on ollut hetkiä, missä on ollut useammassa yhtiössä yhtä aikaa niin kuin monta muutosta käynnissä ja ollut monessa mukana, niin en halua, että elämä on jatkuvasti semmoista, vaan kyllä mä kaipaan myös sitä tasapainoa ja mä lähestyn myös sitä sillä vastuunjakamisnäkökulmaa, että mä oon hyvin paljon pyrkinyt rekrytoimaan semmoisia ihmisiä, jotka osaa minua paremmin monet johtamisen osa-alueet ja onnistunutkin siinä. Että meillä on semmoisia ihmisiä, jotka vois ottaa ohjat käsiinsä, jos itse olen estynyt tai vaihdan maisemaa tai sairastun tai mitä tahansa. Että tämä ei ole mikään yhden ihmisen näytelmä, vaan pyrkinyt rakentamaan sitä omaakin tiimiä ja organisaatiota niin, että se ei ole kenestäkään yhdestä ihmistä niin riippuvainen, ei mukaan lukien meikäläinen. Että silloin uskon, että se on pitkässä juoksussa voittava organisaatio niin sanotusti, että sieltä nousee sieltä organisaation sisältä sitä vastuunkantoa, niin se vääjäämättä myös johtaa siihen, että oma työtaakka niistä asioista kevenee, mihin aikaisemmin meni aikaa ja voi sitten tilannekohtaisesti ottaa uusia haasteita. Että esimerkiksi viime vuonna tehtiin 4 yritysostoa, jossa olin mukana, niin ei ole enää ne asiat niin paljon ollut minun työpöydää, mitkä aikaisemmin, vaan pystynyt katsomaan sitten kokonaan uusia alueita, mitkä sitten palvelee meitä pitkässä juoksussa, niin sitä kautta lähestynyt tämmöisen niin kuin kasvun kautta. Niin, aivan. No mikä sinua eniten innostaa sun työssä? No, mä oon huomannut sellaisia asioita, mitkä ei innosta. Että joskus on tilanteessa, että on jotenkin liian tasapaksua, että asiat ei edisty. Että kun on se tiettyvainen niin kuin oppimisen ja itsensä haastamisen intohimo sisällä, että kyllä mä haluan aina mennä semmoisen askel kerrallaan pikkasen niin kuin itseni haastaan eteenpäin. Että se, että oppii uutta, pääsee uudenlaisiin haasteisiin ja sitten näkee sen, että saadaan asioita yhdessä aikaiseksi. On ne sitten parempaa asiakaskokemusta tai sitten ihan oikeasti ikinä, kun muistelen vuosia taaksepäin, niin en muistele, että kuinka monta miljoonaa euroa tuli joku liikevaihto, vaan muistellaan, että kun se henkilö tuli sanomaan, että kun hei, hän on nyt päässyt elämässä eteenpäin ja oppinut näistä asioista, että kiitos kun autoit siinä käännekohdassa, tai niin kyllähän tämmöiset palautteet niin kuin paljon enemmän jää niin kuin mieleen kuin sitten ne jotkut numerot siellä paperissa, että kyllä nämä niin kuin on se palaute ja palkinto tässä omassa työssä. Kuulostaa jotenkin ihanan inhimilliseltä. Teillä on oikeasti varmaan mukava olla töissä. Sitä toivon ja oikealla tavalla mukava sitä, että se tarjotaan erilaisia haasteita erilaisille ihmisille ja kunnioitetaan kaikkia sitten osana työyhteisöä. Joo. Hei, kerro vielä lopuksi sun parhaat tärpit työstä irrottautumiseen, koska sehän on sellainen se psykologinen ja ihan fyysinenkin irrottautuminen, että varmasti niin kuin todella monella esihenkilöllä ja muillakin henkilöillä niin haaste tänä päivänä. Joo, kyllä se ihan huomaan konkreettisesti, mihin välillä sortuu itsekin, että jos jää illalla lukemaan sähköposteja tai viestejä, työaiheisia tai vaikka edes markkinoille liittyviä uutisia tai muuta, niin jää kyllä pyörimään sitten. Että kyllä se pitää osata pysäyttää se ajatuskone niin sanotusti, että kun joskus on isoja juttuja, että se on lähes mahdoton, että on niin isoja päätöksiä tai muita käynnissä, että se jää vähän pyörimään, mutta se ei saa olla pysyvä olotila. Että kyllä ihan hyvä laittaa ne semmoiset työhön liittyvät asiat niin kuin ihan fyysisesti ja konkreettisestikin sivuun, että jää sitä huomiota muuhun. Ja mihin tykkään itse käyttää sitten ihan totta kai se, kun kouluikäisten lasten kanssa tehdään asioita, niin vie huomiota, mutta sitten tykkään liikunnasta talvisin käydä hiihtämässä ja että ihan tämmöistä fyysistä aktiviteettia myös ja muutakin, että on erilaisia sitten aktiviteetteja. Ja toki myös kyky rauhoittua, että on tullut tehtyä erilaisia meditointia ja joogaharjoituksia, että ihan harjoitelu vähän semmoistakin, että ei tarvitse tehdä mitään ja myös ihan semmoistakin, että ei edes meditoida joogaa, vaan voi vaikka olla vaan sohvalla ja että sekin on ihan ok, että hyväksyä sen, että ei aina tarvitse olla niin tuottava ja tehokas, että se on mulla vähän semmoinen huono taipumus, että pitäisi mukaan koko ajan olla hirveän tuottava ja tehdä jotain hyödyllistä, niin en halua niin ajatella. No, mutta hei, aivan loistavaa. Kiitos tosi paljon Jukka, että tulit. Kiitos, sain tulla. Kiitoksia paljon.